hyvät täsmänä. Eli mä oon nyt ekaa kertaa ikinä piirtämässä täsmäviljelykarttoja. Ja sit kokeillaan, miten se homma toimii. Tossa kun oli vielä lunta, niin mä koitin oikein vähän opetella, että miten tää oikein menee. Mikä tää yhdistä saman lohkon tehtävät on? No, mut nyt me sit nähdään, mitä tää oikein vaatii, että tää onnistuu. Saas nähdä. Tervetuloa mukaan. Seuraavaksi suoritetaan kylvä. Perinteitä vaalien kylvä tulee aloittaa perinteiseen kynnettyyn maahan. Todettuamme, että se on lämmin. Joo, kyllähän tää lämpimältä jo tuntuu. Ihan on. Kylvä valmista. Hei, mutta kun kylvämään vaan. Huolellisen lämpökalibroinnin jälkeen voidaan aloittaa maan muokkaus. Toki tämän alun voisi myös ihan vaan kokeilla jollain rautakangella, että onko rautaa jäljellä. Sekin voisi ajatella, että se olisi mukavampi kuin tää. Tai no, kukin tykkää tietysti mistä tykkää, mutta... Tänä vuonna, kun tuotantopanokset on entistä kalliimmat, mä panostin siihen, että muokkaus olisi mahdollisimman edullinen. Ja muokkasin niin vähän kuin hytissä kesti tärinää. Muokkauksen vähäisyys on enimmillään tietysti suorakylvämällä ja sitäkin tuli tehtyä. Mitä vähemmän käyttää tuotantopanoksia, sitä edullisemmaksi tää homma tulee. Eli tankkaa mahdollisimman vähän ja kylvää mahdollisimman tarkasti. Täytyy varmistaa, että tässä reunassa, missä on se hälytin, niin on vähemmän kuin mitä tuo toisessa päässä, koska muuten käy, että tuolta loppuu siemenet ja hälytin soittaa vasta jonkun ajan kuluttua. Se on varmin taktiikka jättää tyhjä kohta peltoa. Silläkin toki säästää niitä tuotantopanoksia, kun kylvää vaan puolikkaalla koneella, mutta se ei ole nyt se keino, mitä me tässä haetaan. Vaan me yritetään panostaa niihin täsmäviljelykarttoihin. No joo, mä halusin vaan näyttää, miten se on edelleen tehty, että ne perinteet pysyy mielessä. Ja nyt asiaan. Mä kylvin samalla koneella kuin viime vuonna, eli junkkarilla. Mut me tarvittais nyt joku traktori, jossa olisi vähän enemmän sähköä. Ottaen huomioon, että viime keväänä me tehtiin ne liitänet itse. Nyt olisi tarvetta niille sähköille ja ennen kaikkea isobussille, joten me saatiin Valtralta uusi. Mitäs tänne on tullut? Oi! Apua! Onks mulla täällä kahvinkeiti? Ne on selkeästi huumori-ihmisiä Valtralla, sillä mähän en juo tunnetusti yhtään kahvia. Mutta ei siinä. Siitä tuli hyvä lempinimi traktorille. Ensiksi me siis pistettiin kahvinkeittimellä herneet maahan. No niin, sitten niin. Alright. Mutta kun lähdetään tekemään testiä. Tällä mennään. No nyt ei kuulunut tänne asti, mutta yleensä se pitää semmoisen se säätää itse tuolta automatic. Kone takas. Ylvasentoon. Noin, onko hyvä. Tää alas. Ja säilyy, tai niin kaikki näyttää olevan auki. Hyvä. Tää ihan takaisin tänne turvaa. Tästä ilmasta. Noin. Nyt on kaikki messissä, kaikki on kiinni, kaikki on auki. Sitten lähdetään kylvää. Täällä sitten nyt ollaan. Mä tulin jo vähän aloittaa tuota kylvämistä. Nyt on siis ensimmäinen kylvä tälle vuotta. Hernettä menee maahan. Sinne nyt just kiinni, mutta mun pitäisi tulla siitä nätisti yli. Noin. Hyvä. Nää on ojas. Kuin mä tänne on. Pervoisessa pois. Menipäs nätisti. Ujaan ei kannata ajaa ja huomasin kanssa, että jos hernettä kylvää lannoitepuolella, niin kannattaa ottaa ne seulat pois. Ja nythän herne on jo kukassa ja näyttää tältä. Aika hyvä. Ja sitten toi toinen puoli hernettä, niin kärsi selkeästi jostain kosteudesta tai jostain kuivuudesta. Märkä spotti. Ei siinä kasva hernettä kuin tossa kohtaa, muualla se on aika lailla
Se on vähän hiekkamaa. Mä veikkaan, että toi yksi kohtaa litti märkä. Siinä näyttäisi olevan niinku oikein lampi niinku vesipinnassa. Ja sitten taas noin muut liian kuivat. Meillä on satanut äärettömän vähän. Useasti, mut vähän. Yleensä silloin, kun mulla on heinät maassa. Ja nyt viimein niiden karttojen pari. Meillä on täällä kasvillisuusindeksikartta, joka siis kuvaa lehtivihreän määrää tällä lohkolla. Täällä on siis ilmakuvaa katsottu koko viime kesä. Ja nyt me täältä sit isketään uusi tastasne säätökartta. Siinä se meidän lohko nyt on. Täältä me sit klikkaillaan. Tässä on selkeästi ollut enemmän lehtivihreää, joten me laitetaan siihen vähemmän apulantaa. Ja tässä on niinku se täsmäviljelyn pointti. Laitetaan apulantaa sinne, missä sitä tarvitaan, ja vähemmän sinne, missä sitä ei tarvita. Esimerkiksi mulla on tässä näitä kohtia, missä on paljon lehtivihreää, eli oletetusti siinä kasvaa hyvin, vaikka siihen laittaisi vähän vähemmän. Me saadaan siitä kasvusta semmonen tasalaatuinen, niin ei me sitten niin pahasti lakoa. Tän samanhan pystyy näkemään ihan jo sillä, kun katsoo Google Mapsin kartasta sun peltoja. Sama on dronella lentäessä. Mä kun lentelen tuolla dronella yllättävän paljonkin meitsin peltojen ympärillä, niin sen kyllä huomaa. Ja ennen kaikkea sä tiedät sun pellon. Sä tunnet, mikä kohta on vähän heikompi ja mikä kohta on aina ollut vähän parempi. Ja nyt kun me ollaan täältä piirretty ne kartat, niin me otetaan ja kopioidaan tää data tästä ja siirretään se muistitikulle. Ja sillä muistitikulla me siirretään se traktoriin. Tässä se nyt on meidän äsken piirtämä täsmäkartta. Käy viedä se traktoriin ja kylvinkoneeseen. Mä en tiedä mikä siinä on, vaikka sä kääntäisit sen 5 kertaa, niin se on väärinpäin se muistitiku. Tuon voi tehdä langattomastikin. Ai voi. Kyllä muuten voi. Oikeesti? Voi tehdä aika pitkänkin aikaa. Ai jaa. Se on hienosti. Ja nyt siis tää on hauskaa, kun täältä kattoo, niin täältähän saa, että työskentelyalue, että se vetää vaan vihreätä. Tai sitten, jos mä laitan ton levityskartan, niin sehän vaan on eri värejä. Siinä näkyy meidän piirtämät kartat reunoilla, kun me ollaan pyöritty nyt tätä lohkoa ympäri kylvinkone maassa. Mä olin niin innoissani tosta näytöstä, että mä ajoin nyt ihan tohon reunaan, että nyt sit perustetaan vaikka. Ei pitänytkään perustaa. Kun aina automaatilla ja sitten taas niinku käsiohjauksella, niin huomaa, että vääjäämättä kun ajaa itse, niin sä ajat lähempänä. Siinä on ero. Mutta varmaan on se, että joka kerta kun meikäläinen kylvää, niin mä katon, että tippuuhan siemeniä ja tippuuhan niitä. Tää on se, mikä piti tehdä pikkusivuuttalla joka kerta ihan vaan varmistuakseen, että se pieni vanha kone toimii. Ja tää on nyt se, mitä mä teen sitten kuulkaa loppuelämäni, kun mä kylvän. Että sitten kun mä oon vanha isäntä ja kylvinkone on sellainen, että tuli mun viestiä. Kylvinkone on semmonen, että siitä ei näe, että onko tippunut siemeniä ja kun koneen nostaa, niin sit mä valitan, että se on huono kylvikone. Ja tiedäks. Sit kaikille. Tää on nyt vähän sama, kuin jos sä levittäisit kuivalantaa, kärryllä kippaisit siihen peltoon ja takalanolla levittäisit tähdeasentoon, niin siinäkin täsmäviljelynä sitä lantaa just niistä kohdista, missä sä lanalla sitä lykkäsit. Ja tää on kyllä yllättävän yksinkertaista. Ihan, jos osaa se takalanalevityksen, niin osaa kyllä tämänkin. Paitsi siinä sormen täytyy osata ehkä koskettaa kosketusnäyttöä, jos on semmoinen traktori. Muita vaikeuksia nyt ei sitten. No mut miten sen kasvuston kävi? Tän vehnän kylvöstä on nyt 46 päivää ja huomattavissa on eniten ehkä ne perinteisemmät kuivat kohdat, mut muuten vaikuttaa aika hyvältä. Ei kai siinä. Siis yllättävän mukava tässä on istua, et ei mikään huono. Tämähän on pehmeä ja kaikkea. Kato, joku yhtäkkiä.